Täällä ollaan uskollisen aasin kanssa matkalla. Mä nyt käytän tota... Ypsistä. Tällä hetkellä niinku Set of the Rat Catcheria. Se on ihan ok. Keru mua on mukana. Yeah. Ja meidän piti toi päätehtävä käydä tuolla. Tän jälkeen meidän piti mennä ton zombien paikkaan. Sivutehtävä tehdä. Kuka tää muuten, noi tähdet, niin noita vaikeusasteita. Kolme tähteä niinku annettu. Mä kuvittelisin, että... Ypsistä. Tästä yli. Sinne mistä tultiinkin ja sitten siitä pohjois. Tästä järven ympäri. Täällä me ollaan itse asiassa alussa pyörittykin. Susihukkasia on. Isoja veneitä muuten pienelle lammelle. Tietysti kun vaan oikealle puolelle voi lyödä, niin vähän niinku hankalampaa. Okei. Ah, siinä oli toinen. Tarpeeksi sotan ihoa nyt siihen yhteen sivutehtävään. Red meatia piti saada. Ja sitä oli siellä... Sitä oli niinku tuolla noin niin luolassa, mut sitten mä en ottanut sitä mukaan, kun ei sitä ennenkään tarvittu. Vanhat rauniot vasemmalla.
nyt vaan portaat eteenpäin, niin... Taas ihan kunnolla nyt seuraava nuoli. Tosi huono metsästä ei ollut tässä pelissä. Tää kyllä ratsastaa siis ihan ilman satumaa, mutta... Hyvin menee silti. Samurai-tyyliin ampuu tätä. No nyt ne on ovelia noin jänikset, ne ei mee. Mä en muista, oliko Agatha Skyrimissä niin kun, että pystyy ampumaan tuota ratsun sellaista jousella. Meinaan. Legittihän se on. Täällä on tämmösiä vanhoja raunioita kanssa. Muinainen valtakunta. Skyrimissähän oli Elder Scrollsissa, niin ne oli kääpiöt oli kadonnut. Heal. Mitä? Saanko mä nyt ensimmäisen? Ahaa, tästä pääsee alas. Ensimmäisen parannusloitsu. Joo. Se parannus toimii, mut se pahentaa mun Arcane Feveria, mikä on 5%. Eli katsotaas nyt. Tehdään vähän matikkaa. 25 pistettä parantaa siis. Ok. Toi 15 pistettä niin kuin 4 sekunnin ajan tai joka sekunti 15. Ei, varmaan niin kuin 15 4 sekunnin aikana. Ja se on 2 pistettä. Tämä potioni on itse asiassa parempi. Noin 3 kertaa parempi siis, vaikka se on halpa juoma.
siinä on nukuttu, mutta... Mutta se... Okei, hieno homma. Tyyppi oli ihan muumioitunut. Muutama kirja löytyi. Tästä löytyisi. Näköjään ensimmäinen niin kuin teräsmiekka vaan lojumalla, mutta mulla on tää näin vähän paranneltu teräsmiekka, niin perusaseena ihan hyvä. Shit! Get away from there! Now! Ouch. By the prophet's ass, 1 second later and I would have been scraping your remains off the floor. What in blazes are you doing here anyway? Let's put it this way. I know how to hide when I don't want to be seen. And concerning the explosion, you stepped right into a Kyrenian dust crystal. Get a little too close and wait a little too long, and you'll have your ass blown around your ears by an explosion that would put any cannon to shame. Huh. Bashiri? Oh my. The fellow really isn't one for names, is he? No, I'm Bashiri, but never mind that. At least it proves you're not lying. Anyhow, I hope you're not the backup I asked for. I was hoping for someone more, impressive. Niinpä tietysti. No offense. Is that so? Hmm. Indeed. You have some uncontrolled magic inside you. And quite a lot of uncontrolled magic. Not bad. I've never felt anything like this before. Uh-huh. Very well. If Constantine insists, I will perform the ritual on you. But it'll have to wait, since I'm up to my neck in this shit, as you've probably noticed. Short version or long version? Which do you prefer? Fine. I suppose you already know that we... That is me, my assistant, 2 Arcanists, and 4 Keepers are here to do research on, well, on something, which is exactly what we've done these past weeks. Something. But as I went upstairs to get something a couple hours ago, I suddenly heard screaming and the clanging of metal coming from downstairs. As I looked for cover, I saw these 2 shapes in red robes vanishing into the lower parts of the ruin. I have no idea who they are or why they're here. But to me, they look like mercenaries. Villimaagia taas. Anyway, fact is, my esteemed Indralayan colleagues and my assistant are still down there, together with our research, and I want them back. And before you ask, yes, you can help me. You'll have to, actually, if you want me to tame your magic. Niinpä tietysti. I wouldn't have a chance fighting the mercenaries by myself, but the 2 of us might be able to do it, provided you can defend yourself, which I'm quite sure you can. What do you say? Are you ready? Oh, that's hard to explain. But part of it is finding the answer to the universal question. Why do some people have the nerve to ask irrelevant questions when shit is going down around them? After we've cleaned up the mess, we can do this whole who are you and what are you doing here thing if you want to. But this really isn't the time. No idea. But I don't think there are more than a dozen. Also, they don't anticipate any resistance, which is to our advantage. Fine, then follow me. And keep your weapons ready. I think I just heard footsteps down there. Joo. Tekee 6, näin tekee 15, vähän parempi. Sitten...
myrkytetty. What? Shit. You were right. Get them. Ja tietysti. Tietysti ensimmäinen meni hutiin. Elossa, hyvä. Stabbed like a pig. No joo. We hang on. Rautamiekkaa. What's this? Hetkinen, yksi, kaksi. Mitähän se löysi? Fitz ass. I don't believe it. Ne on tappanut sun. My assistant Sev. It seems he's the reason these fuckers managed to take us by surprise. No. Petturi. Save it for Sev when I shove the staff up his ass and fire a thunderbolt. Oho. Tää on kasi. Tuommoinen pitkä miekkamainen. Saisikohan tästä paranneltua paremmin? Tuo 99 pistettä, tuo on ihan ok siltikin. Mutta tässä on 25 panssari, mulla on 45. Okei, ei taida tulla. Ei taida tulla jakoa. Se on vähän painava, mutta toisaalta se maksaakin ihan kivasti. Ensimmäinen laukaus meni kyllä ihan päin myöhemmin. Honkia. Näin perässä. Shit, can you smell that? That's fire. So, these guys really are trying to destroy our research. Miksi nomadit olis täällä? We have to do something. You're adept at magic, right? Take this spell and use it to put out the fires. If I'm right, the mercenaries are trying to destroy the stone fragments. And we have to stop them. You take the lower part of the ruin. Try to save as many stones as you can. Kiviä. I'll take the upper part. And when it's all done, we'll meet here again. Oh. And one more thing. Älä kuole. If you should find my assistant Sev down there, try to take him alive and bring him to me. I want to take care of him myself. Okay? Then let's get going. Palo sammutin. Selvä. Sitten täällä ei ihan hirveesti niin. Okei, se ei hirveesti tee. Se ei hirveesti tee vahinkoa. Psykoosi. Mulla alkaa olla ihan hyvin näitä loitsuja. Ihmisen paras ystävän mukaan ja
Aha. Kuoli kärventyny. Onks tässä aikaraja? Okei. Ohjas mut väärään paikkaan. Niin, mistä täältä pääsee eteenpäin? Kaksi kiveä pelastettu, mutta... Täällä on tämmönen alaosasto jo. No niin sitten. Jouduin tota noin niin vähän huonoon tilanteessa. Mä en oikein nähnyt mihin pitää mennä myöskään. Onko taistelu tällä hetkellä menossa, voiko syödä ruokaa? Blokkaaminen ei oikein onnistunut. Ouch.
aika nopeasti saa sen suden hengiltä, jos mä loitsin. Joo, onneksi ruoka auttaa tohon noin. Mä kyllä tarvin ton magelaitin nyt. Mä en muuten oikein näe, että mitä tapahtuu. Tykkään ainakin teemamusiikista kyllä. Se ei tykännyt, kun mä pistin sen ystävähengiltä. Toinen velho ampui mut. Onko mulla parempaa settiä? Tää on kyllä parempi. Susi tohon noin, niin me voidaan ottaa kaksin täystulo. Sillä on joku tehokkaampi ase selkeästi. Sain mun kaksi lyöntiä, tai sitten se heitti kriittistä tai jotain. Puja. Voisit vaikka vähän hiiltyä. Tai siis chillata siinä. Ehkä te ette ole vaan tottunut tähän kylmään.
Okei, nyt mulla on loppu magia. Die, bitch! Oh. Nyt onnistu. Mut mä en saanut kaikkia tota noin niinku pelastettua, tommosia outoja ne. Oli vähän hankala kyllä. Tää johtaja etenkin oli tota noin niin. Tuli Claymore. Soul Eater's Maze. Oli aika kyllä aika badass. Mulla oli oikeesti parempi meissä kuin olisin kuvitellut. Sitä täältä löytyy. No terve. Tää vanha tyylisesti tuli hissillä. Well, I'll be damned. That's what I call good timing. Ähä. I take it you were successful? What about the fragments? Did you save them? Well, I guess that'll have to do. Thanks. What about Sev? Did you find him? Fuck. That little shit. I was hoping I could make him tell us who's behind all this. Well, whatever. No use crying over spilt milk, I guess. What's your name, anyway? Amidst all this, we didn't have time for formalities. You're pleased? Well, that's good to niin, hear. Tää on jonkinlainen noita. I actually had the feeling that I was a little rough on you. Sorry for that, really. Sometimes I just have a short fuse. Anyway, let's talk about the reason you're here. For starters, tell me how you managed to get the old ranter to trust you. That doesn't happen very often. I've got time. So, you're saying that you learned all this, the magic, the swordplay, in such a short time? Joo. That's fascinating, to say the least. And these visions, if I understand correctly, you foresaw the death of the two apothecary? Joo. It does indeed. But hey, who am I to judge? Here you are, the mysterious stranger who appeared out of thin air and, without much fuss, took out an entire group of sellswords. Hey, old anyway, helpful. And even better, now you tell me that these skills come from studying magic for only a couple of weeks, and that you can see the future. You certainly are full of shit. Not you, sorry. I mean, I just had a strange thought. But no, that would be crazy. Way too unlikely. Eh. Well, I'd like to speak freely, but I'm bound to my agreement with the Holy Order. Mm-hmm. However, I will tell Constantine and old Aranthiel about my theory. And you will probably have to be patient until the latter decides to put you in the picture. Sorry. But if my idea is correct... Tää on jonkinlainen chosen one. Then we'll be in a position to really kick ass. Anyway, hold still for a moment. Ready? All right, let's do this. Don't worry, it'll just tickle a bit. Miks mä levitoin? Fuck! Ei ollutkaan niin helppoa ilmeisesti. Are you all right? That wasn't on purpose. Levitointia. Really? Sorry, as I said, I didn't mean to do that. I have no idea what just happened.
The ritual isn't exactly harmless, but normally you shouldn't feel more than a weak tickle at most, regardless of how it goes down. But, maybe this has something to do with the strangeness of your aura. I already said this, but it's so different. It's hard to explain. Somehow complex and cold, maybe. But hey, I'm probably just out of practice. It worked, and that's what matters. Your fever will now settle down to an endurable level, and maybe even vanish if you're careful. And now, I suggest you return to Constantine. I will get the stones to safety in the meantime. You need anything else? If not, see you later. We're going to meet again. I can feel it. Well, put simply, they're supposed to protect us. But old Aranthiel will tell you more about it later. Take care. Jaha, tää lähti. Tykkään sitä, kuinka paha enteinen tää... Jaha. Tänne ei vielä pääse. Paha enteinen tää niin musiikki on. Katsellaan sitä vähän ympäriinsä, niin... Luutetaan kaikki paikat, sitten jatketaan eteenpäin. Eli... Kume on 19%. Eli niinku vähän pienempi kuin näitten niinku kaksi prosenttia. Tää on edelleen loitsusta tuleva toi. Kuume on edelleen sama. Näillä ei ollut mitään ihmeellistä. Se taisi teleportata karkuun se. Tuon avustaja, entinen avustaja. Onpas arvokkaat saappaat. Todella pistänyt täällä haisemaa. No, kaikki kelpaa. Tossa saakin olla aika nopea, niin kuin, jos haluaa ne kaikki kivet pelastaa. Mitenhän siitä muuten jo sitten niin kuin tapahtuu, jos ne kaikki sais pelastettua. Aha! Voin ruveta lykantroopiksi, jos haluan. Siitä ilmeisesti irtoo kiksi. Katsotaas yläkertavia, että on käynyt... Tuo nainen kävi siellä riehumassa, niin... Varmaan niinku... Jotain luutettavaa sielläkin.
reppu täyteen tavaraa ja sitten vaan menoksi. Jännä tämmönen. Ne on tosi pitkiä nää kirjat. Alright, kannatti ainakin käydä. Täällä saatiin lootiks lapioita ja kaikkea muuta. Pitäis varmaan opetella kirjoja. Niin tosta olisi päässyt niin kuin yksinkertaisesti niitten ohi. Semmonen hyöty, ainakin. Jotain luuttia kanssa. Jokinlainen suojelukivi, joka ei kestä tulta. En tiedä mikä se on. Mun tunne, että tänne päästään myöhemminkin. Miksi se nainen lähetti meidät alas ja itse meni ylös? Oliko siellä jotain, mitä se halusi suojella, että... Tai semmoista, että mitä me ei saatais nähdä? Staminaa varmaan pitäisi muuten panostaa jatkossa kans vähän. Mä olin jatkuvasti niinku... Se oli loppumassa, niin... Tuossa edellisessä taistelussa. Ja ehkä myös tätä metallipanssaria parannella, että parempi teräspanssari. Siinä on joku vähän. Tämä ollaan katsottu. Tästä pääsee sille ovelle, mikä menee. Niin jos mun arvaus on oikein, niin tää on todennäköisesti lukossa. Joo, se on lukos. Varmaan päästään uudestaan sitten tutkimaan asiaa. Dulgar Stones.
Okei, mä oon täällä ja Aasi on tietysti lähtenyt kotiin. Mikä on tietysti vähän ikävä. Menee apostolin kyydillä sitten reissaamiseksi tää, mutta sille ei todennäköisesti voi mitään. Joo, ehkä kannattaa mieluummin palata tonne arkkiin tässä vaiheessa. Ei kun Myradin torni on tuossa vieressä. Mähän otan sen ja sit otan lentokyydi. Vaikka se maksaakin jotain, niin se ei voi olla ihan maltaita kuitenkaan sitten. Tää ei ehkä ollut kaikista fiksuinta. Mihin se meni? Suunnilleen varmaan. Hello. Okay. Walk blessed. Ah, tämä on arkkukin vielä saa kaikki tärkeimmät tänne. Mikä on sellainen romu, mitä mä voin ihan yksinkertaisesti vaan pistää? Kaikki crafting-materiaalit ehdottomasti menee. Mulla on ehkä nää nyt mukana sen takia, että okei, tääkin on ihan ok. Nyt jos voisin laittaa ruokaa niinku tässä matkalla. Tää oli aika pähee. Siinä on se erikoisominaisuus, että sillä voi täyttää sitten niin. Onpas muuten painavia nämä sormukset. Siis
neljännes kilo. Ja kilon toi noin toi lapio. No joo. Ymmärretään. Jos mä käytän sutta, niin toi voisi olla ihan hyvä. Ainekset ei muuten näytä hirveen. Tota mä en tarvi. Tois pitänyt juoda. Tyyppi clutter, joo. On ihan tyylikäs, mutta en varmaan tarvi ihan heti. Manapotio nyt ei näköjään tuo tuota kuumetta jostain syystä. Sitten mulla näitä sieniä, nekin on ihan käteviä. Ne ei myöskään paina ihan törkeintä määriä, ottaen huomioon kuinka hyödyllisiä ne on. Niin. Mä varmaan heittelen tonne noin arvokkaimmat. Tämä ei ole hirveän tehokas. Sen takia sitä pystyn niinku... Tai uskaisin karhua sillä niinku käydä lyömässä. Nämä on vaan päheet. Niissä ei muuta tällaista hyötyä ole. Tyhjän pullonkin vahingossa ottanut mukaan joskus. Jacker of Despair. Joo, no, sillä voi tulla kriittisiä. Tuota mä pidän ihan varmuuden vuoksi mukana. Tää oli 20 panssariarvo. 21 mulla. Tossa sitten. Nää oli ihan törkeen niin kun arvokkaat nämä puut sit. Tänään niin periaatteessa, jos sitä pystyis parantelemaan, niin se saattaisi ehkä olla aika hyvä. Niin pitkällä en ole tässä vielä, että pystyisin parantelemaan. Light Armori 12 kengissä. Ahaa, mulla on kaksi tämmöstä. Pistetään toinen kenkäpari pois. 13 rätsä catcherissä. Eli niinku emme tarvitse mitään taika-esineitä. Blueprinttejä iso kasa. Ne ei paina juuri mitään. Brandi voisi pistää pois nyt ainakin. Voisi olla velhoja vastaan ihan hyvä. Täytyy käyttää siinä vaiheessa, kun tulee se joku epäkuollut velho vastaan. Tätä mä pidän mukana siinä vaiheessa, jos niin kun, vaan niin kun kantokyky loppuu. Niin. Tää on ihan... Nää on oikein hyvät kyllä.
smash bucklerit pois, niin. Eli yksi iso ase. Tuon mä voisin pitää mukana ihan vaan, koska saattaa olla hyötyä. Tää toi helpottaa sitä, niin sen ottaa esiin siinä vaiheessa, kun kohdan kuolemassa napauttaa muutaman kerran, niin se täyttää niinku sielun jalokiven, kun mä en oo viittynyt niinku niihin heitellä niitä loitsuja. Et tyhjiä jalokiviä tulis yksinkertaisesti täytettyä. Minäkin mietin, mistä sais niitä Ambrosian ainesosia. Jos löytän jotain arvokasta mineraalia, mä otan ton mukaan. Tää on tyylikäs, mutta tuskin hyödyllinen. Mitään ihmeellistä. Sulla on 4 silmää. Hello. Good to hear. Where to? Okei, eli tässä pääsis melkein minne vaan. Kysymys on, lähdetäänkö yrittämään tosta vai käytetäänkö niinku lentoreittiä. Good to hear. Where to? Vai pitääkö mun löytää se? Katsotaas mitä tapahtuu.